Joo, hei vaan kaikille. Mä aloittelen jo. Ollaan sen verran aikataulusta jäljestä. Niin, eli ylitarkastaja Arkku Mikkola, mä oon ollut poliisihallituksessa nyt sen perustamisesta lähtien 2010 vuoden alusta. Toiminut rahapelitoiminnan markkinoinnin valvontatehtävissä suuren osan tästä vajaan kymmenen vuoden ajasta. Aloitin jo silloin SM-aikaan kylläkin. Tässä työjako meidän esityksessä sillä lailla, että mä kerron muutamia asioita yleisemmältä tasolta liittyen rahapelitoiminnan markkinointiin, ja Merja sitten jatkaa semmoisilla ajankohtaisemmilla asioilla. Meillähän on rahapelitoiminnan markkinointia koskevat sääntelyt olleet voimassa vuodesta 2010 käytännössä katsoen muuttumattomina. Muutamia pieniä tarkennuksia tai muutoksia sinne on tullut, mutta silloin 2010 tehtiin aika iso harppaus. Meille tuli aika lailla kattavat tiukat säännökset arpajaislakiin, mutta siitäkin on aika jo mennyt, ja voisi sanoa, että tekniikka on mennyt aika lailla nopeasti eteenpäin, että tänä päivänä kuitenkin rahapelien saatavuus on merkittävästi parantunut tai huonontunut, miten sen kukin haluaa, että jokaisella meillä on tällainen laite taskussa, jolla pääsee suoraan pelaamaan, ja siellä on maailma avoinna, voisi sanoa, tässä rahapelimaailmassa. Sitten markkinoinnin osalta sosiaalinen media on tietysti tullut aika voimallisesti mukaan, ja sitä on hyödynnetty, ja oikeastaan rahapelitoiminnan alalla kyllä voisi todeta, että toimijat ottavat mielellään uusia tekniikoita eturintamassa käyttöön ja hyödyntävät niitä hyvinkin tehokkaasti. Ja rahapelitoiminnassa oikeastaan voisi, mä olen itse mieltänyt sen näin, että siinä mielessä markkinoinnilla on rahapelitoiminnassa kyllä merkittävä asema verrattuna moneen muuhun tuoteryhmään tai palveluryhmään, kuten internetissä, sähköisissä verkoissa on havaittavissa, niin markkinointi, joka teille tulee näkyville ruudussa, puhelimen ruudussa, tietokoneen ruudussa, se oikeastaan vie teidät suoraan sinne palvelun ja tuotteen ytimeen yhdellä linkkauksella, pääsette suoraan hyödyntämään näitä palveluita. Eli tässä on tämmöinen ajallinen ja paikallinen yhteys, mun mielestä kyllä merkittävä verrattuna moneen muuhun kuluttajille tarjottavaan palveluun tai tuotteeseen. No nyt sitten markkinoinnille rahapelitoiminnassa on säädetty todellakin tiukempia säännöksiä kuin tavanomaiselle kuluttajakaupalle. Me tietysti valvojan näkökulmasta pyritään näitä säännöksiä tiukasti valvomaan, ja tietysti tässä herää valvojalla monesti kysymys se, että mikä on sen markkinoinnin merkitys sille alalle. Luodaanko markkinoilla kysyntää, vaikka kyse onkin erityisesti säädellystä markkinoinnista, niin missä määrin markkinointi kuitenkin toimii sellainen katalysaattorina tälle rahapelitoiminnan kysynnälle. Ja nyt oikeastaan vähän provokatiivisesti laitan tällaisen kuvan teille, eli lähtökohtaisesti rahapelitoiminnan markkinointi Suomen valtakunnan alueella on kiellettyä, jos markkinointipykäliä lukee arpajaislaista. Tämä nyt voi vähän kummastuttaa ja hämmästyttää, mutta sinne on kyllä säädetty poikkeus, eli Veikkaus Oy saa markkinoida rahapelejä ja yhteisöä, eli itseään Manner-Suomessa, kunhan otetaan huomioon tämä kanavointi, joka tässä nyt on tullut useampaa kertaa aikaisemmissa esityksissä esille. Eli kanavointi on se peruste, millä Veikkaus Oy saa markkinoida itseään ja rahapelejä. Se, mikä on sitten kanavointia, niin se onkin sitten monesti aika vaikea kysymys, että mikä markkinointi ja mainoskeino on sitten olemassa olevan kysynnän kanavointia sinne lailliselle puolelle
ja mikä on sitten toisaalta, mikä markkinointi on sitä kysynnän, tai sanotaan näin, että lisää kysyntää ja houkuttavuutta rahapelituotteisiin. No tietysti tässä veikkauksen markkinoinnissa pitää huomioida rahapelihaittojen ehkäisyyn liittyvät näkökulmat, jotka on tässä nyt ihan pykälästä lainattua tekstiä, ja alaikäisten suojeluun liittyvät näkökohdat tulee toki huomioida. Mutta noin juristina, niin nämä on semmoisia aika vaikeita rajavetoja ja semmoista tulkintaa vaativia kysymyksiä, joita me päivittäin joudutaan tuolla riihimään toimistolla miettimään ja peilaamaan veikkauksen markkinointia. No nyt sitten tietysti, kuten sanottu, niin Veikkaus Oy saa markkinoida, mutta kaikki muu rahapelitoiminnan markkinointi Suomessa, Manner-Suomessa on kiellettyä. Eli sinänsä jako on hyvinkin selkeä. Tilannekatsauksessa on tämmöinen kuva, johon olen aikanaan yrittänyt selkeyttää tätä sääntelyä, rahapelitoiminnan markkinoinnin sääntelyä, koska se on aika lailla monimutkainenkin, kun lukee pelkästään niitä pykäliä. Et tässä on niinku pyritty kuvaamaan sallitun markkinoinnin puoli, siellä kanavointitarve täytyy olla kaikessa markkinoinnissa mukana, ja toisaalta sitten kielletty markkinointi tuolla oikealla teistä katsottuna, niin kielletty markkinointi siis sisältää kaiken muun paitsi Veikkaus Oy:n harjoittaman markkinoinnin plus Veikkaus Oy:n sellaisen markkinoinnin, joka ei ole täällä kanavointitarveen alla. Ja käytännössä voisi sanoa, että suurimmat ongelmat ovat liittyneet tähän niin sanottujen punaisten pelien markkinointiin liittyviin kysymyksiin. Eli nyt kun puhutaan raha-automaattipeleistä, nettiarvoista, kasinopeleistä, vedonlyöntipeleistä, ne on määritelty punaisiksi peleiksi. Punainen peli on vain tämmöinen ajan myötä syntynyt helppo termi, jota voidaan käyttää erityistä pelihaittojen vaaraa sisältävien pelien tämmöisen arkikielen kuvaukseen, niin niistä kun ei mainontaa saa jakaa, eli semmoista elämyksellistä tunteisiin vetoavaa mainosaineistoa, että ainoastaan pelikohdeinformaatiota, joka voi sisältää tietoja pelin maksuista, voitoista, pelipaikoista ja tämmöistä niin kuin faktatietoa. Ja itse asiassa tämän problematiikan hallinnassa pitäminen ja tulkintaongelmat on ollut tässä mun mielestä vuosien aikana niin niitä vaikeampia. Mutet kakkosvaihe sitten, sitä odotellaan, arpaisellaan kakkosvaihe, että saataisiko tähän jotain ajan tasoisuutta ja selkeyttä vielä tulevaisuutta silmällä pitää. No niin, mä päätän tämän osuuden ja nyt sitten Merja jatkaa tästä sitten eteenpäin. Kiitoksia. Sitten painetaan. No siitä puolesta. Joo, mulla olisi tarkoitus ihan nopeasti käydä läpi ajankohtaisia aiheita, mitä meillä on nyt parhaillaan meneillään veikkauksen markkinoinnin suhteen ja sitten toisaalta laittomien toimijoiden osalta. Elikäs näin. Ja veikkauksen osalta nyt nousseita aiheita, niin ensimmäisenä tämä verkkokaupan toiminnallisuus, eli niin kuin Mari tuossa mainitsi tämän yhden pelitilin, mikä on tämä uutuus nyt viime aikoina tullut, eli kaikki pelit on saatavilla sieltä yhden pelitilin kautta, eli sieltä käytännössä verkkokaupasta. Ja verkkokauppahan on arpajaislain tarkoittama erityinen pelisali, jossa kaikkien pelien markkinointi on sallittua. Mutta kuitenkin, niin kuin tässä nyt on kanavointitarvetta ja maltillisuutta käyty läpi, niin myös siellä verkkokaupassa pitäisi nämä periaatteet ottaa huomioon. Ja viime aikoina on noussut kysymys siitä, että minkälaisin toiminnallisuuksia, miten aktiivisesti Veikkaus voi siellä verkkokaupassa tarjota pelattavaksi sellaisia pelejä, joita kuluttaja ei itse ole valinnut pelattavaksi. No sitten toisena aiheena
on tämä tuottojen käyttötarkoitus ja sen korostaminen markkinoinnissa. Se on noussut nyt keskusteluun EU-tasolla valvovien viranomaisten yhteistyössä. Eli kysymys kuuluu, milloin tuottojen käyttötarkoituksen korostaminen nousee liian keskeiseksi ja näkyvyydeltään hallitsevaksi elementiksi markkinoinnissa. Muun muassa Nalle-retkin mainos palkittiin nyt markkinointipiireissä. Ja joissain EU-maissa tosiaan tämä tuottojen käyttötarkoitus ei ole sallittua edes yrityskuvamarkkinoinnissa. Ja no sit lopuksi nostin tämän markkinointiselvityksen, joka arpajaislain mukaan vuosittain pyydetään Veikkaukselta ja selvitys toimitetaan Poliisihallitukselle ja sisäministeriölle. No sitten tämä Jarkon mainitsema online-ympäristö ja siihen liittyvät haasteet. Siellä tosiaan se markkinointi ja pelien toimeenpano sekoittuu aika lailla. Eli se markkinointiaineisto monesti on sitten jo itse sitä toimeenpanoa, että sieltä samalta sivustolta mennään suoraan pelaamaan niitä pelejä, jonka takia sitten nimenomaan siihen toimeenpanoon puuttuminen olisi erityisen tärkeää. No siitä päästäänkin sitten tähän ihan merkittävään steppiin, mikä saavutettiin nyt tällä käräjäoikeuden lainvoimaisella tuomiolla, jossa ulkomainen rahapeliyhtiö, tämmöinen ladattava rahapelisovellus, katsottiin arpajaislain vastaiseksi rahapelin toimeenpanoksi Suomessa. Ja tässähän oli kyseessä oikeudenkäynti, jossa tämä ulkomainen rahapeliyhtiö haastoi valtion oikeuteen ja vaati yli 2 miljoonan vahingonkorvausta. Ja käytännössähän siinä taustalla oli se, että se peruste tälle kanteelle oli väite siitä, että tämä meidän harjoittava valvontatoiminta olisi ollut lainvastaista ja me oltaisiin tulkittu arpajaislakia väärin. Mutta kanne hylättiin ja tuomiossa vahvistettiin Poliisihallituksen tulkinne arpajaislakia oikein. Ja tässä vielä nostoja sitten tuomion perusteluista siltä osin, kun kyse oli arpajaislain tulkinnasta. Eli ratkaisevaa oli, että kantaja oli nimenomaan valinnut yhdeksi myyntikanavakseen Suomen siellä sovelluskaupassa eli App Storessa. Ja tuomiossa päädyttiin siihen, että nimenomaan rahapelisovellusten saatavilla olo Suomessa tarkoitti rahapelin toimeenpanoa. Ja markkinointitoimet oli myös laajalti esillä siellä oikeudenkäynnissä, eli niiden vahva kohdentuminen Suomeen niin vei sen tulkinnan sitten osaltaan myös niin siihen, että oltiin toimeenpanossa Suomessa. Ja sitten myös se periaate vahvistettiin tässä tuomiossa, eli se fyysisten toimintojen sijainti niin ei ole ratkaisevaa, vaan se, missä se pelaaminen tapahtuu sitten tosiasiallisesti. Sitten takaisin näihin varsinaisiin markkinointitilanteisiin. Eli uutena keinona on tulossa nyt viestintävirastolle mahdollisuus puuttua tähän rahapelimarkkinointiin ulkomaisilla TV-kanavilla. Esimerkiksi Discovery Channel, Music TV ja Eurosporthan lähettää aika lailla tiiviisti sitä rahapelimainontaa mainostavoillaan. Eli viestintävirasto saa toimivallan peruuttaa tämä ohjelmistotoimilupa tuossa kesäkuun alusta lähtien. Tietysti ikävä puoli tässä on se, että tämä koskee ainoastaan antennilähetyksiä, eli ei kaapeli eikä sitten näitä netin kautta striimattavia lähetyksiä. Mutta miten sitten nämä meidän keinot? Riittääkö meidän keinot tähän lainvastaiseen markkinoinnin ja toimeenpanon valvontaan? Ovatko ne yhtä tehokkaita kuin vaikka muissa Pohjoismaissa? No, mitä keinoja me käytetään, niin ohjaus ja neuvonta, sillä lähdettiin tässä oikeudenkäynnissäkin liikenteeseen. No, hallinnollinen kieltopäätös uhkasakko menettelyineen on sitten se järeämpi keino ja tutkintapyyntö poliisille. Mutta käytännössä sitten kieltopäätös tulee aika haasteelliseksi jo tiedoksiannon
haasteiden vuoksi näiden ulkomaisten toimijoiden suhteen. Ja viimeisenä nopeasti näistä keinoista. EU-komissio on nyt valmistelemassa keinojen arviointia, jossa alustavien tietojen mukaan Suomeltakin tullaan kysymään, että onko meillä blokerausta käytössä, miksi meillä ei ole blokerausta käytössä, kuten näissä meidän muissa naapurivaltioissa kuitenkin jo on tällaiset otettu käyttöön. Toivottavasti tämä keinojen riittävyys nostetaan tarkasteluun tässä arpajaislain kakkosvaiheessa. Kiitos. Kiitos. No niin. Ja sitten lopuksi erikoissuunnittelija Minna Kesänen puhuu aiheesta. Tämä on hieman muuttunut. Joo, no nopeasti. Ole hyvä. Se voi olla mahdotonta tehdä tämä nopeasti, koska me ollaan tosi myöhässä. Joo, kanavoinnilla mä ajattelin niin, että jos se nyt nätisti sanoisi, niin se tarkoittaa, että miten markkinoinnilla ja mainonnalla pyritään varmistamaan, että suomalaiset nyt varmasti polttaisivat tupakkaa riittävästi. Anteeksi, mä nyt korvasin tämän, pelaisivat rahapelejä riittävästi. Nyt en tällä tupakalla, mutta jos me laitetaan tähän tämmöinen niin kuin eettismoraalinen niin kuin liite tähän asiaan muuten niin kuin alkoholin suhteen, niin me voidaan laittaa tämä niin kuin jollain tavalla uudenlaiseen perspektiiviin. Tämä koko kanavoinnin vaade, mikä siis valtio itse nostaa esiin, että meidän täytyy kanavoida suomalaiset pelaamaan mahdollisimman paljon pelejä. Mutta yksi konkreettinen kysymys mulla on nyt sitten niin tähän mainontaan, kun Jukka Tukia sanoi niin, että virtuaalivedonlyönti on sellainen pelaamisen laji, joka on erityisen haitallinen. Mutta sitä mainostetaan kyllä ihan jatkuvasti. Miten se on mahdollista, että mä näen televisiomainoksia, jotka sanoo niin, että nyt virtuaalivedonlyönti on mahdollista. Ja mä tiedän niin, että jotkut sitten sanoo niin, että ei se ole mainontaa, kun siinä vaan kerrotaan niin, että nyt on olemassa sellainen uusi peli, jota voi pelata. Mutta jos sen taas muuttaa sellaiseksi, että nyt on tullut keltainen Marlboro markkinoille, niin onko se mainontaa vai onko se nyt sitten kuitenkin sitä niin, että jaamme vaan kansalle tuoteinformaatiota ja kanavoimme pelaamisen ja tupakoinnin nyt tähän uuteen tuotteeseen. Eli miksi virtuaalivedonlyöntiin saa mainostaa? Mä voin vastata. Nopea vastaus, Merja Jouko. No. Tämä on varmasti sellainen kysymys, mitä me on itsekin täällä valvovana viranomaisena mietitty, ja näitähän on ollut näitä muitakin pelejä TV-ruudussa mainostauoilla, ja siinä tulee justiin se harkinta sitten, että mikä on pelikohdeinformaatio ja mikä on punaisen pelin mainontaa. Niin, tämä on ollut se, niin kuin mä sanoin, niin aika lailla se hankala kysymys, että jos otetaan ihana, siinä tietysti tämä kanavakin merkitsee, että se mitä televisiossa tuodaan ruudulle, niin tulee aika lailla sen katsojan syliin, että se ei ole semmoinen passiivinen pelikohdeinformaatio, kun toisaalta jos lehdessä on joku tämmöinen tietoruutu, niin se on aika lailla passiivinen. Että siinä tulee mun mielestä erilaisia vaikutuksia senkin suhteen, että mitä kanavaa käytetään siihen pelikohdeinformaation jakamiseen, että tiedostetaan tämä ongelma ja ollaan tuskaatu tässä ja toivotaan, että tähän tulee jonkinlainen linjaus tulevissa keskusteluissa, kun arpajaislakia lähdetään miettimään uuteen uskoon, että tämmöinen ehkä toive tässä on itselläkin